Video. Niinpä. Koska mä pelaan ja laitan kädet niinku tohon eteen ja katsojat näkee. Mitä nyt tapahtuu? Hyväksi mä sain muuta Morteksen eilen. Saitko? Katoppa. Kuinka kopalla mulla on nyt Morteksella? No montaks? Aika paljon. Niinpä. Mut mä nyt laitan vaikka... Mä laitan itse asiassa... Tenho, mennään. Mä teen uutta video koko ajan. Sinne kohta tulee uusi video. Tapoinko mä ne kaikki? Tiedätkö, missä olin minä? Syötä. Et se kyllä sinäkään ollut. No kyllä mä tapoin. No ei sillä ole väliä. Niin. Kumpi tappoi enemmän. Niinpä. Oo. Mä oon varmaan ihan huono tässä pelissä. Tee se maali. Hyvä Tenho. Hyvä poika. Hyvä poika sinullekin. Oi mä unohdin laittaa sulle sen tykkäysjutun. Ai niin tässä mä... Ööppinen. Ei vaan tää violetti tähti ja mä sain skinin. Tenho. Mä vissiin sain harvinaisen skinin. Mä en tiedä onks tää harvinainen. Ei tää oo. Näytä. No kohta näytä. Ei tää harvinainen, mä tiedän. Siltä näytä. No tämmönen jaska. Ei se oo harvinainen, vaan nyt kyllä uuden. Mitä? No nyt kusella. Oikees. Ai niin mä kuvaan videoon. Mitä sä puhut? No niin, laita niin. Katsojat just kuuli sanoit. Niin, mä oon. Voi herra. Tästä tulee kyllä vihakommentteja. Ei voi enää kutella, ei se kun vielä kommentoi, niin kakkaa. Siis meille ei tuu ketään nyt edes, seuraamaan tai tilaamaan. Eli nyt tilatkaa se kanava ja vähän äkkiä. Koska mä en jaksa enää odottaa. Teino, meidän kanavat on vaan tilannut mun kaverit. Tää mun kaverit. Onko? Joo. No kun mä en näe yhtään, onko ne tilannut vai ei. Mä näkisin. Voi minä mene tilaajaa. Mitä? Meillä on 4 tilaajaa. Vau. No eikö mukaan ole hyvä juttu? Tosi hienoa. No aika hyvällä äänellä, että ois tosi. Hei arva mitä? Mä eikö kohta saa ostettu Leonin? Äiti! Miss mun propellilippis? Täällä. Pelima, mä sain propellilippiksen muutos Leon eilen. Mullakin on sellainen. Mä oon jättänyt sen roskiin kyllä. No varmaan kun se oli liian pieni. Teino, katsoks sä telkkari samalla? En. No kun sinne tulee kohta uusi video.
Ja arvaa mitä, Tenho? Tenho. No, Mulla on nyt WhatsApp tällä puhelimella. Ei vaan siis tabletilla. siis onko sulla silleen käytössä se? No ei, kun mä en saa sitä. Mä en saanut sitä käyttöön. Mä en osaa laittaa. No kun on SIM-korttia siinä veittissä. Ei niin. Mutta arvaa mitä? Mä en saa edes musiikkisovellusta. Koska mulla ei ole SIM-kortti. Ei vaan kyllä tässä pitäisi olla SIM-kortti. Ne on ehkä parempi kuin Matasen Mortis. Okei. Onks tää huono asu? Mulla se on tää asu. Sulla on kaikki asut. Multakin löytyy Fragilta tai... Mulla on kaikki asut. Arvaa miten. Joo. Koska sä oot pelannut Fake Brawlilla. Niin, mutta en mä oikeassa päivä. Eikö sun pitänyt ottaa Mortis? Meillä ottaa mut lakia verran. No niin, ready. Ei joo, mä otan Mortisen. Sulla on aika kallis asu. No joo. Meikällä on kyllä kalliimpiakin. Uskon. Mulla on tosi köyhiä. No eikä oo. Sulla on Edgar-rikin, joka maksaa 5 kädellä. Niin. Ei se rikkaalta mitään mitään. Kyllä vähän jaskaa tyyppejä. No on mulla kyllä Grovillekin joitain. En ala flexaile yhtä. Sulla on vähän riippuvaisia asioita. Mulla on Groville niinku enemmän aika paljonkin asuja. Meille tuli arvo mitä me